Minun mielestä hoitajana, niin se hoitajan työ ei lopu siihen, kun ikäihminen joutuu vaikka lonkkaleikkaukseen, vaan minä huolehdin siitä, kun hän on siellä, niin sen ajan sitten sillä tavalla, että on yhteydessä sinne leikkaavan paikkaan ja seuraan sitä tilannetta, että koska hän pääsee kotiin. Ja sitten kun se kotiintuloaika koittaa, niin sitten lähden järjestelemään niitä paikkoja siihen kuntoon, että siellä on hyvät olosuhteet hänen palata sitten kotiin kuntoon.